Joo. Oikein hyvää päivää. Mä olen Olli Litmanen. Tämä meni väärin. Oikein hyvää päivää. Tämä on SOS-ohjelma, jossa käsitellään Interwebsimin kuumiat uutiset ja juorut. Pitäisikö mun kysyä Konstantosta SOS-inkin? Mä oon SOS. Niin, mä en törkeä ottaa SOS. Illegal shit incoming. Joo, vitut, me käytetään silti. Käytetään silti, joo. Ja nyt se tulee se intro siihen. Tuliks se intro? Cut! Litmanen, ei me mitään uutiset. Kerro mitä me tehdään. Mitä me tehdään? Katsotaan näitä saatanan kuvia, mitä sä oot valinnut. Ai niin joo. Eli mä oon valinnut pojille 6 kuvaa ja ne arvailee, että minkä hintaisia nämä tuotteet on. Kaikki on pelkkiä tuotteita oikeastaan. Simple as that! Cut the bullshit! Ensimmäisenä teillä on täällä Jafarin paluu VHS-kasetti. Onko tutun näköinen? Lapsuudesta. Aladdin. Miltä kyllä, oikein. VHS-kasetti. Mä kyselen vuosi. Ja hinta? Sä kyselen niitä muutenkaan ikinä missään baarissa tai muualla. Mennään asiaan. Siis me aloitetaan heti tämmöseen. Ennen mitä heavy breathing. Onko skrapula? Sun varmaan vielä on. Ei oo. Ok. Onko sä päättänyt hinnan tuolla? Tää näyttää, että joku eskarilainen olisi väsännyt tän numeron tähän. Kääntäkää lappunne. Joo, ei ihan vihkoon meni molemmille. Mikäs sulla? 25 euroa. Roopella nyt on vähän niinku haju, että tämä ei ole mikään maailman kalleit tuolta. Mä ajattelin, että jos tää on keräilykappale, niin niistä maksataan ihan no se tässä onkin se, se tässä onkin se kätsi. Kätsi? No, mikä on hinta? Mikä on hinta? Euro. Euro. Euro saat Oulusta huutokaupassa. Siis on 25 vetua Aladdin VHS, ne voi tehdä nyt torni, jos haluat. No niin, rannista oli sitä yksi piste, vaikka sekin meni vähempään perisettä. Seuraavana meillä on Gucci T-paita, valkoinen. Onko aito? Ette te saa kysyä kysymyksiä. Mä en edes ajatellut tota noin pitkälle. No näyttää ihan feikiltä. No se on vaan joku kuva, mikä mulle tuli ekanas. No se on varmasti kuitenkin, Litmanen ei ymmärrä hyvän päälle, niin se on aito. Mulla on tämmönen pieni klue, mut ei silleen. Älä kato. Kiva paita. Kääntäkää lappunne miehet. Ja vihkoon meni. Se on eBaystä. Se pänkkäs! Se on 40 euroa. Pänkkäs! Noniin. Seuraavaksi Logan Paulin palannut iho kehyksissä. Olis vähän tarkemmin. Mä en nähnyt ton kuvan jos. Ah, joo. No en osaa sanoa yhtään. Mun snadisti ehkä silleen hajuu, mut joo, helppoa. Aika varman näköistä toimintaa. Se on suuri fani, en sä tiedä. Kääntäkää lappunne! Okei. No, Joona voi laittaa sen lapun nyt niinku. Ja, no, Roopella. Mulla on jotenkin visio mielessä, että se olisi 450 kiloa ollut, mutta... Ei, kyllä se on paljon vähemmän, mutta tuo Joona on kyllä nyt tuo... Se on 97 kiloa. Ai, se oli niin vähän. No, 400 vähän kiloa. Palaa vähän palaa niitä ihoa. Siinä tapauksessa mä voitin itse asiassa. Aina on paljon lähempänä. Et mä pidän mielellään tämän 2500 kädessä. 2 + 2 = 4. Onks toi pikkuauto vai oikea auto? Se on oikea auto. 1931 vuosimallin Bugatti Royale Kellner Coupe. Pikkuauto. Näyttää vähän tiiäks silleen, vois olla. Se olisi kyllä aika prank, jos se olis pikkuauto. No se olisi ihan... Niin siis tää on Hot Wheels. 2,5 euroa on PR. Pyörät lähtee käsistä. Älkää ei kysykö mistään. No v***u palaat. Ok. Tää voi mennä vähän pieleen, mutta... Vähän tekis mieli laittaa 1-0 lisää tähän numeroon, mutta... Kääntäkää laput! Joonalla on aika lähellä. Oikeestikö? Mitä sulla on? 3. Oh shit! Joona on aika lähellä. Paljon? 8,7 miljoonaa. Okei, no tää on ihan huikea. Mikä toi nelonen puola on? Ootko sä tutkinut tällaisia pikkuautoja? Raha,
2-2. Täältä tultiin järjetön comeback. Seuraavaksi teillä on siellä 6ix9ine'in kultaketju. Se video paljastaisi se, jos tuli aika viraali video, että mä oon yllättänyt, että te ette kummakaan niinku hiffaat. Hei. Mä piirrän tässä omaa seinää, tekee mieli. No, säkin piirrät sitten seinää. Ei oo mitään hajua näistä taaskaan. Mm-hmm. Kääntäkää laput! Joo. No, teitä on pranket. Se varmaan maksaa saman verran kuin tuo Roope Sormus. Hoitan 8 euroa. Se ei oo mitään, tuossa videolla, siksi tuo, mä oon niinku yllättynyt, että et oo nähnyt tuota videoa, koska tuossa no testaat noita, että onko ne aitoi. Ihanpä persettä, mutta... Se on joo, no. Ei kun siis, se Lil Pumpin se yksi ketju maksoi 300 euroa, niin mä kelasin, että vois olla lähellä. Se 6ix9ine, se, mikä silloin se, tiedätkö se, joka pyörii, niin se on varmaan jotain vähän. No niin, tämähän on Pumped Premium Automatic Pump. Eli pippelipumppu. Siis? Pippelipumppu. Kelasin, että on joku kahvikone. Joo, näytti kans teho sikattia. Se on pippelipumppu. Imuti, imuti. Mitä toi siis tekee? En mä tiedä, vittu. Mä luulin, että tetiin tässä. En omista pippelipumppu. Hei. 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 Mulla on hiki. Minä ei tarvita enää, koska tää on ihan faktatietoa. Tietynlainen kodinkoneveikkaus. Joo, semmonen se on justiin. Okay. Täällä ollaan valmiina. No niin, kääntäkää loppuun nyt. 150 80. Joo, no Roope hävisi. Se on 73,90. Mulla kävi, mä olin laittamassa 79 aluksi, mutta mä ajattelin, että sitä käytetään terskaan, niin se on sitten vähän enemmän. Tämähän on lähellä. Se on tosi lähellä. On todella lähellä. Tuo on ihan niin kuin olisit ennenkin käynyt siellä sivuilla. Mitä en myönnyt? 4-2. Meidän kanavalla joku haastevideo, minkä minä voin. Eikö se ollut sitten siinä? Rangaistus vai? Ei mitään. Video pitäisi lopettaa nyt. Vähän kivikasti. Jos ihan vähän. No jos nyt ihan. Ihan pikkusen. Lähtis tuo flunssa lähtis vähän liikkeelle. Se on sillä selvä. Mä tuun täältä. Kävi oikein hyvä jackannus. Yksi päivä kävi ostamassa tämmöstä habanero chili kastiketta. Ihan se on sopiva potki vaan tuohon ruokailuun yhteen. Nyt menee se nyt näinkin. Entäs sä käyty? Ne on hyvä ryömiä. Siinä on. Ui. Mä pidin kiinni, sun mitä hätää. Mikä? Se muuttolautanen siellä on. Pidän kädessä ihan kaiken varalta. Ei tarvi mitään lautasia. Puol sottia, habanero, chili kastik, no niin. Joo. Eihän tuo nyt edes tuntunut mistä. Tää on vaan pikku rangaistus. Joo. Ja Pekko pakko sen. Selvä. Potkiko? Ei. Ihan hyvä. Eikö me näin se videon parissa. Onko sulla sitä maitoa? Mene hakee, mä lopetan videon. No niin, ei muuta. Olli, kai sä tiedät meidän outro. Lopetuks. Tilaa kanavalta ja saat. No. Sano se. Tilaa kanavalta ja saat. Turpaan.